Ottakaa pieni turvaetäisyys, jos rengasajoita. Siinä ei ole telapyörät samalla kohtaa toisella puolella kuin toisella. Taitaa olla. Taitaa rikkää. Kyllä se täällä Noissa ainakin laskee vielä. buksivaunuissa ainakin niitä on eri kohdalla. Me mennään hei. Ajattelin ottaa videon piruuttan. Niin. On siinä ihan kiva täällä. Tai en mä tiedä minkälaista 5-5 se on, mutta Tuossa on samanlaista. 5-4 oli ihan kiva Tuossa on täällä. samalla, ainakin meidän Intisoissa. On ne vähän isommat äänet. Ajattelee, että jos panssariosasto 10 vaunua lähtee, niin Jep. Se on semmonen savumerkki. se on ilmatiedustelu näkee heti sen. Aivan. Se vedättää. Jep. Niin. Niin. Nyt kato, Iisolla oli muistaa samalla lailla, että tuli sinne. Tuleehan tässäkin sinne. Niin, se näkyy sillä. Oli se hurjaa kyytiä kyllä 5 tuossa istuu. Tosiaan kyllä hiljaa tuu. Jäin niin ihailemaan sitä liikkumista, ettei ole tullut otettu kyytiin, otettu kuvaa siitä, kun ajoitus taas.